Morjens kaikille! Et toista videota taas kerran kuvataan pelihemmon kanssa Moi. ja sitten Yrvolmaassa. Minulla on tämmöiset kamat. Missäs minä olen täällä? Minulla muuten puuttuu puut, mitä hakkaa puuta heti. Minäkin hakkaan puuta tästä. Lähettäänkö Lauri kaivokseen? Sitten kun ollaan puut hakattu. Minun pitää vähän se hakata. Minun pitää muuten tehdä tätä hienoa polkua eteenpäin, koska siinä on sellainen projekti, jonka minä ajattelin toteuttaa. Missäs minun ruuat? Ai siellä sinun ruuat on. Ja tää on ihan perus survivalia. Jos joku tykkää katsoa survivalia, niin katsokaa ihmeessä, jos te haluat tykkää ja katsoa. Mutta ainakin yksi video perus survivalia. Että tällainen survivalin muodossa. Mulla on muuten minun hieno talo, se on kokonaan tehtynä ja silloin tällä viikolla minä olen rakentanut sen talon ja se tuli ihan hieno ja edelleen minä on tää oikeapuolimmainen. Niin ja sitten tää korkein talo on sitten siis minun, jonka olen rakentanut. Jos haluat, jos tulee paljon katsoja näyttökertoja tälle tulee ainakin 17 näyttökertaa tai 10, niin minä sitten teen toisen survival videon. Niin. Koska kuitenkin minä nyt ajattelin, että jos nyt jos tulee paljon näyttökertoja yhdelle tämmöiselle survivalille, niin sittenhän siitä on sitten, jos tykkää katsoa tämmöisen survivaleja, niin sittenhän ja pitää laittaa kommentteihin, jos on lisää. Niin, että jos ei tule lisää, jos ja meillä ei ole vielä parhaat kamoja nyt, koska me aloitettiin eilen. Niinhän. Me ollaan aloitettu tää jo jonakin päivänä ja me muuten kahdessa päivässä yhdessä survival-maassa sain timanttia löysin. Tai no, en mä tiedä mikä teillä on, milloin te tätä katsotte. Niin, ja se tulee näköjään, molemmat tulis varmaan tänään. Jos minä nyt uploadan nämä sitten YouTubeen ja tein muuten uuden kivimiekan ja uuden lapion ja uuden kirveksen sen takia vain, koska minä tarvitsen sitä. Ja hetkinen, mulla on muuten tarvitsen tikkuja. Joo, riittävästi tikkuja. Sitten mä alan tekee aitoja taas. Meni taas puuta hukkaan. Niin. Mutta tämmöstä on tää peli. Mulla tuli tässä tuhlaan enemmän puita kuin jotkut normin pelaajat. Ne tyylin ei erkaneet toisistaan ikinä melkeinpä ja sitten niillä niinku me erkanettiin alkuun toistamme. Kun sitten sellaiset pelaajat, jotka on pelkureet, jotka ei uskalla erkana pois, niin ne aika ei mutta me haluttiin yhteen tai viereen taloon. Niin se on ihan hyvä juttu silleen, koska mehän saatiin viereen omat talot. Ja minä olen muuten koko oman tonttini rakentanut. Ja tuossa mun talo on yhdistetty meidän omat kodit. Minä tarvitsen tähän nyt yhtä juttua. Lisää puuta minä tarvitsen taas. Oikeesti. Joo. Tää on semmoista, että niinku meillä on niinku tässä maassa jo käytetty hirveästi puita. Rikottu. Mut kuitenkin siitä, kun niitä puista on, ainakin tehdään jotakin tässä videossa. Ja sitten jos joku tekeminen tässä selviytymisellä olisi kivaa, niin ne voitaisiin tehdä vaikka jonakin päivänä, jonakin viikkona. Sitten kun minä taas näitä Minecraftia kuvailen, niin uusi tämmönen. Niin. Ja se Cooperit on... Tästä siis tyhjää. Niin. Riippuu ja myös, että kuinka moni, paljonko ihmisiä sitten katsoo myös. Niin. Siitäkin se vähän riippuu, että joo. Vaikka nyt tulee yö, mutta minä kuitenkaan haluan nukkua, koska mulla on kuitenkin projekti meneillään. Niin minullakin. Hetkinen muuten, minulla on muuten idea, että vois tehdä nyt kahden. Nyt tuossa olisi elytrot, vois vaan liittää täältä pois. Niin voisikin liittää. Ja tuossa äskenhän me, kun me pelattiin minipelejä, me pelattiin elytroilla. Tai lennettiin siinä. Niin, jos ette sitä huteen nähnyt. Mut tähän tulee tosiaan mun yksi rakennus, joka on se mun chesti
ottaa paikkaa. Tänne tulee, tänne miten chesti-varaston tänne, koska se on mun idea. Minkä minä ajattelin toteuttaa. Se on muistaakseni minusta hyvä idea, koska no, meillä on eri ideat, jotka tehdään, mutta tästä voi tulla hieno maa ihan sitten loppuun, kun tää vaan tehdään tätä. Eikä muuta haittaa, jos meillä on vielä näitä OP-kamoja, koska OP-kamat tulee ajallaan vai mitä. Niin. Kuitenkin meidän pitää ottaa ilo irti, ei heti timanttikamoja, kun muuten menee maku heti alkuun. Ja muutenkin, missäkään täällä olisi monstereita, haluais vähän hunttaa niitä. Niin. Ja muuten täällä teen tämmöstä aika isoa paikkaa, johon minä tarvitsee aika paljon puuta, mutta kuitenkin siihen miten on varmaan alkuun tämmönen lattia, mikä niinku tekee siitä aika hienon. Mut mie niinku tein sitä vähän liiankin isoin, mutta ei siitä tule kauhean isoa. Mie vähän sen kokoa pienennän, koska minä haluan sitä kauhean isoa. Tyylin puolet pienempi. Tähän tulee kyllä menemään aika paljon aikaa, että tää menee rakennettua, mutta ainakin saahan nämä yhdet pienet jutut tehtyä tässä. Ja muutenkin tässä on aika paljon tapahtunut kaikkea, vai mitä? Niin. Ainakin mun idea on saada videon vielä saada tehtyä tämmönen tää mun varastorakennus. Vaikka tämmönen ja polun toisen. Mä yritän nyt suoraan Tässä rakentaa. on Laurin talosta. Ja toi iso paikka talo on hänen, mutta hän ei vielä rakentanut taloa loppuun, mutta mietin tähän nyt tämmösen uuden talon, joka nopeassa vauhdissa ehtii tehdä. Mitäs meidän tänne pitäis varmaan? Miten tähän videoon ainakin yhden projektin, mitä minä ajattelin alkaa tekemään. Jo lisää puuta tarvitsee tähän tehdään semmoinen chestihuone juttu, mutta sitten kun on taas kuvaukset päällä, niin sitten siinä kun mä kuvataan taas lisää, niin sitten minulla on tuossa jo chestihuone rakennettuna. Eiks joo? Niin. Chestinurkkaus. Tosiaan chestinurkkausta puhuessa oli semmoinen idea, että voisi tehdä sen chestinurkkauksen. Oliko se mitään järkeä? No ehkä ei niin hirveä mitään järkeä mukana. Se on skellu. Mie tapaan sen. Mikä minkä? Se on skeleton. Nyt mie vasta löysin skeletonin. Ei! Älä ammu minua! Älä ammu! Minä on muuten vielä kertaakaan kuollut tässä pelissä, koska on aika lähellä ollut. En meikka. Täällä on tää mun hieno rakennus. Ei se tuli tänne skeleton! Oiva! Tai no, peliemo. Ui! Se ampuu mua, me kuolen tälle skeletonille. Ui! Minä melkein kuolin skeletonille. Oh my god. Käykö yhdessä hunttaa? Minä kuitenkaan halua hunttaa vielä, mutta miten nyt tähän kivilattia tähän mun rakennukseen, koska on siinä vielä, ainakin tää varastorakennus vielä rakenna valmiiksi. Joo. Ja kyllä me pikkusen tässä ainakin jotain on rakenneltu jo. Eiks joo? Harmi, että minä en pysty rakentamaan lisää, koska tässä alkaa vetää meidän. Joten sitten näette tänä, kaikki tiedätte miten pitkään mun videot kestää ja miten pitkään tää video on kestänyt jo. Joten se on jotakin 8 minuuttia mennyt, mutta no. Mitäs pitkiä se video on? Yhteensä jotakin 11 minuuttia. Lähdetäänkö sitten äkkiä hunttaa? Joo, saa sitä loppuun se huntti. Mietin vielä tähän mun paikkaan lattiaan. Miten mun paikka vielä lattia oiva? Mie en kerran tehdä. Miten mun tähän varasto? Tää mun varasto. Joo. Rakennus on miten tän varaston silleen suun. Ei kun lähdetäänkö me johonkin kaivokseen? Ei lähetä, mutta tässä on tää mun hieno. Tää on sitä mun varastorakennus, mitä tähän teen sitä. Mennään vaan hyvä hunttaa, joo. Joo. Ehtii loppuun semmonen pienen hunttauksen tehdä vai mitä? Ei minä tipu. Se on aika iso talo. Niin on. Me en oo vielä saanut lahkoa. Vois sekin vähän pienempi talo olla tehty. Se huvat mun talo, me on yhdessä päivässä tehty vaan. Minäs me lähdetään? Tuolla on aina sitten. Täällä on zombi, me mennään tappaa sen. Spider. Ota siis spider. Niin et eikö me. Oiva. No. Ota, mitä haluat? Joo, no että. Ja Ei sori. minä nappasin siltä kaikki.
Joo. Lähetään listaa. Vielä yksi monsteri, Jouko. Joo. Tai 2. Tulehan. Täällä on spideri. Joo. Niin Siellä on toinen. siellä on skeleton ja spideri. Hoidetaanko yhtä aikaa? Joo. Oiva, minä pääsen nyt pois täältä. Minä menin tänne alas. Mennäpä tänne päin. Täällä on... Oiva, älä viertapa niitä, joo. Joo, kun mä oon sieltä. Me otan skeletonin, Jouko. Joo. Ai. Me otan skeletonin, Jouko. Joo. Minä harhautan skellun luo. No niin. Ollaan huutattu monsterit ja nyt sitten olisi ehkä kohta aika lopetella. Ja muutenkin tähän lopetukseen, sitten kun on lopetettu tämä video, niin sitten me rakennetaan täällä ilman kuvausta jotakin vai mitä. Jotain. Ja sitten tämä varastorakennus tulee olla hyvinkin rakennettuna valmiiksi ja Joten se oli tässä näin. Hei hei. No hei hei. Ja sitten hei hei ja näkemiin. Morjens. Moro! Tää vielä kuvaa.